No niin. Mietin, että pitäisikö tässä tulla kotesta jotain, mutta en tiedä tuloksia, että varmaan huomenna on jo noin mennyt, eli puhutaan jotain vähän apuutta yleisemmin. Mietin tuota omaa lapsuutta, niin 70-luvulla loppuna. Siinä on kuullut varmasti nyt vuodella muullakin, niin ilmapallot, serpentiinit, pappuhuutta, kotona tehty sima, tietysti vastumartti, niitä käytiin katsomassa useammallakin paikkakunnalla. Hieman Kitulassa syntyneenä varttuneena. Siellä tietysti oma vappupuu, Seppeleen lasku, käytännössä omalla kotipihalla sijaitsevalle. Mä olen vuotta 18 takaumuksisen puolesta. Minkä se on tarvittu merkille. Torvetuiset syntyneillä pitkinen alueen ja tienmäärillä. Tänä aamullakin myös tämä vappu. Päivä käynnistyy. Kappua hän on lapsena odotti, että nyt ei ole nyt joulua, vaan kuitenkin se on tärkeä osa jokaista kevättä. Myöhemmin kun ikää tuli lisää, niin tietysti ne vappu meni siirtyi sinne aattoilmalle ja vappu pian toisi sinne ja sitten työelämään siirtyi työnimittäin sinne vappu tarkoitukseen. Ja jopa ajokielot tulee entistä herkemmin, eli jos olen antanut itseni oikein ymmärtää, niin jatkossa voi jopa yksi liian sileä rengas rikkoutunut halkeama tuulilasissa ja jopa toiselta puolelta toimimaton käsijarru aiheuttaa ajokieltoa. Ja jopa ajokielon, eli auto voi joutua jättämään katsastusaseman pihalle. Jatkossa muistutan kaikkia, että kun jätte autoja katsastukseen, niin olkaa sitten todella tarkkoja. Tämä auto on varmasti kunnossa. Liikenneturvallisuus on erittäin tärkeä asia ja se on hyvä, että siihen panostetaan se, että onko sitten seisontajarru toimimattomuus ajan ajokielolle, joka saa miettiä sitä itse, mutta tässä on yksi tämmöinen tämän kevään uusi lakimuutos sitten tulossa. Mutta hyvät toverit, pitämättä puhetta, haluan toivottaa teille kaikille oikein hyvää vappua, kevättä, kesän odotusta. Ja ihan viimeiseksi pitää onnitella. Tämä on ollut taas hieno kevä takalaiselle urheilulle, eli onnittelut Leijona Futsalille upeasta taistelusta. Futsalin SM-finaaleissa eilen saavutetusta hopeamitalista oli varmasti voitettu hopea. Onnittelut koko joukkueelle ja taustavoimille. Sitten voi istua.
mulla on pieni sadehaitta. No niin, ennen Sinikan puhetta, niin pieni mainospala. Toijalan metallipuhelta löytyy Simaa ja Munkeja. Olkaa hyvä ja käykää sieltä ottamassa. Vähän sattuu. Ja Munkit ja Toijalan työväenyhdistyksen teatalta voi ostaa sit sopuhintaan makkaraa lämmikkeeseen. Mutta nyt seuraavaksi tilaisuuden juhlat puheen tulee pitämään Sinikka Torkko. Akaan työläisistä lähes 200 sai surmansa kansalaissodassa. Toijalassa oli myös vankileiri, joka toimi yhteiskoulussa, siis aika lähellä näitä kulmia. Leirissä oli vankeja 607-500 ja heistä 122 teloitettiin. Suurin osa vangeista siirrettiin Tammisaareen ja muutama kymmen vapautettiin. Luvuista ei ole ihan tarkkoja tietoja, sillä lähteessä on horjuvuutta. Mutta jokaisen numeron takana on yksittäinen ihminen ja hänen läheisensä. Raaka sisällissota jätti jälkensä jokaisen tuohon eläneeseen. Sodan jakolinjat elävät vieläkin meidän mielissämme ja ihan näihin päiviin asti ne muistuvat. Vieläkään sota ei ole unohtunut, vaikka aika paljon olemme siitä vaienneet. Vaikka aika on haalistanut sisällissodan muistot, ne elävät edelleen. Tarinan pätkinä ja vaiettuina kokemuksina. Tuo historia elää edelleen monissa meissä. Se, että kokemuksista on vaiettu, ei ole vienyt sodan kärsimysten jälkiä pois. Sisällissodan historiasta on myös minulla henkilökohtaisia muistoja tai muistumia omasta suvustani. Omassa suvussani oltiin sekä punaisten että valkoisten puolella. Äidini äidin isä taisteli punaisten rivessä ja kuoli Lahden valtauksessa. Vuonna 1889 syntynyt isäni isä puolestaan oli ruumiskuskina valkoisten puolella täällä Toijalassa. Sisällissodasta ei minun lapsuudessani 1960- ja 70-luvuilla puhuttu, enkä niistä koskaan 1971 puoleltani isäni isältäni kuullut. Monista muista asioista vaari toki kertoi tarinoita, mutta sisällissodasta ei milloinkaan. Tarinan ruumiskuskina olemisesta kuulin isältäni. Vasta viime vuosina olen miettinyt, mitä kaikkea vaari näki ja olivatko nuo kokemukset syynä miehen hiljaisuuteen. Äidinäitini sai onneksi elää vuoteen 2002 ja mitä vanhemmaksi hän tuli, sitä useammin hän kertoi tarinan 4-vuotiaasta punaorvosta, joka kerjäsi ja lauloi Lahden kadulla. En tiedä, mitä ajattelisi vaarini, joka kuulisi minun nyt täällä puhuvan. Äidinäitini näkemyksestä olen varma. Hän sanoisi, puhu suoraan niin kuin asiat ovat, älä yhtään kiertele. Sisällissota arpeutti meidät kaikki, voittajat ja häviäjät.
Sadan vuoden jälkeen on mahdollista ymmärtää syyt, miksi sisällössä syttyi ja miksi ihmiset ajautuivat eri puolille. Sadan vuoden jälkeen meidän on hyvä tunnustaa, että sodasta ei ole yhtä totuutta eikä koskaan tule olemaan. Useiden totuuksien ymmärtäminen luo mahdollisuuden antaa tilaa hävinneiden kokemuksille ja kärsimyksille. Suomen olisi edes nyt hyvä tunnustaa kaikki sodassa tehdyt rikokset ja palauttaa myös punaisten ihmisarvo. Tuon arvon palautuksen voisi aloittaa antamalla joukkohaidoissa makaaville ihmisille nimet. Olen tehnyt jo monta vappua sitten ensimmäisen kerran esityksen siitä, että punaisten joukkohaudoille pitäisi kirjoittaa vainajien nimet. Muutamissa kunnissa, kuten Nokialla ja Raahessa, tänä 100-vuotisjuhlavuotena on näitä nimiä jo laitettu. Toistan edelleen toiveeni. Sodan julmuksien häpeä ei katoa vaikenemalla, vaan tunnustamalla hävinneiden tuska ja muistamisen merkitys. Nyt, 100 vuoden jälkeen, on vihdoin aikana ja nimettömät kapinalliset ihmisinä, joita kunnioitettiin ja rakastettiin ja joita tahdotaan muistaa. On aika päättää nimettömien joukkohauttajan kansallinen häpeä. Uudistan siis ehdotukseni ja laitetaan kaikkiin suomalaisten punaisiin joukkohautoihin niissä vakavien nimet. Se ei myös ole teknisesti mahdotonta, sillä sotasodat-projektissa, jota johti emeritusprofessori Heikki Ylikangas, on selvitetty haudattujen nimet, kuolintavat ja kuolinpaikat. Tämän työn perusteella nimet voisi noihin hautakiviin lisätä. Kunniallisilla ihmisillä on hautakivissä nimet. Se suotakoon myös 100 vuotta sitten kuolleille punaisille. Hyvät akalaiset, hyvät toverit. 100 vuotta sitten kaupunkien ja teollisuustaimen työläiset, maaseutujen torpparit ja maattomat uskoivat tarvitsevansa aseita puolustaakseen oikeuksiaan parempaan elämään ja tulevaisuuteen. Tänään meidän ei niin tarvitse tehdä. Suomessa 100 vuodessa on muuttunut paljon. Kansalaisten yhdenvertaisuudesta, osallistuminen ja hyvinvoinnin oikeuksista on tullut suomalaisen yhteiskunnan perusta. Ja pitkään ajattelin, että tuo yhdenvertaisuus ja hyvinvointi on sellainen perusta ja vakaa, niin vakaa, että siitä ei tarvitse olla huolissaan. Mutta viimeisen 3 vuoden aikana ajatukseni ovat muuttuneet. Eduskuntavaalien 2015 jälkeen porvarihallitus on purkanut hyvinvointiyhteiskuntaa pala palalta. Hallituksen niin sanottu kannustava talouspolitiikka on kurottanut pienituloisia ja työttömiä. Terveyden ja hyvinvointilaitoksen selvityksen mukaan Sipilän hallituksen päätökset ovat lisänneet köyhyyttä. Köyhyys on lisääntynyt, vaikka talous on kasvussa. Kyse ei ole rahan puutteesta, vaan tahdosta poistaa köyhyyttä. On häpeällistä, että Suomessa, joka on yksi maailman rikkaimmista maista, on 100 000 köyhiä ihmisiä. 250 000 suomalaista sinnittelee pelkän perusturvan varassa. Suomen hallituksen pitäisi hävetä, mutta en tiedä, osaako se edes sitä. Köyhyys näkyy Suomessa leipäjonoina ja hoitamattomina sairauksina. Terveyden ja hyvinvointilaitoksen tuore tutkimus osoittaa, että useampi kuin joka 10. vanhus on jättänyt viimeisen vuoden aikana menemättä lääkärin rahan puutteen vuoksi. Suomessa se tarkoittaa, että täällä Akaassakin on useampi vanhus, joka ei rahan puutteen vuoksi mene lääkäriin. Neljän potilasjärjestön tekemän selvityksen mukaan joka 4. pitkäaikaissairas kertoo tinkineensä ruuasta tai muista välttämättömistä menoista hankkiakseen sairautensa tai hoidossa tarvittavat lääkkeet. Joka 10. vastaaja ilmoittaa, ettei ole ostanut lääkkeitä, mitä lääkäri on suositellut, koska hänellä ei ole ollut siihen varaa. Meillä on tällaisia köyhiä ihmisiä Suomessa aivan liikaa. Suomessa, joka on rikas maa, joka voisi tämän köyhyyden poistaa. Köyhyyden taustalla on usein työttömyyttä. Talouskasvu vähentää työttömyyttä, mutta työttömyyden hoitoon tarvitaan muitakin lääkkeitä. Paras ja itsestäänselvä tapa vähentää työttömyyttä on luoda lisää työpaikkoja. Työttömiä kyykyttämällä työpaikat sen sijaan eivät lisäänny. Hallituksen aktiivimalli ei vähennä muuta kuin työttömien toimeentuloa.
TE-toimiston työllistämistä edistävissä palveluissa välttyäkseen työttömyysturvan leikkauksia. Aktivointimalli on lähinnä aktivoinut työvoiman viranomaisia selvittämään, millaisen toimin työtön voisi aktiivisuutta osoittaa. Esimerkiksi aktiivinen työnhaku tai kansalaistoiminta ei ole sellaista aktiivisuutta, että se hallituksen määrämän aktiivisuuden täyttäisi. Sekava, niin työttömien itsensä kuin asiantuntijakin kehnoksiarvoja malli eriarvoistaa työttömiä. Kasvukeskusten ulkopuolella vaadittavaa työtä ei ole, eikä tarjolla vaadittavia kurssejakaan. Aktiivimalli näyttääkin toivon työttömyysturvan leikkurina. Kelan ennakkoarvoiden mukaan työttömyysturvaa leikataan yli puolelta työttömyyttä. Mutta on siinä hallituksen aktiivimallissa jotakin aktivoivaakin. Helmikuussa aktiivimallin vastaiseen mielenosoitukseen osallistui yli 10 000 ihmistä Helsingin Senaatintorilla. Ja muutakin aktiivisuutta on. No, Sipilän hallituksen simputus ei päättynyt aktiivimalliin. Nyt simputuksen kohteena ovat nuoret. Valmistellaan laki, joka mahdollistaisi 3 kuukautta työttömänä olleiden alle 30-vuotiaiden nuoren palkkaamisen määräaikaiseen työsuhteeseen ilman perustetta. Lisäksi laki heikentäisi pienissä alle 20 yrityksessä työskentelevien ihmisten työsuhdeturvaa. Jos hallituksen lakiesitys hyväksytään, se tarkoittaa, että 500 000 suomalaisen työntekijän työsuhdeturva heikkenee. Tätäkö me haluamme? Emme kai sentään. Hyvät akaalaiset, hyvät toverit, tänään on kansainvälisen työväenliikkeen juhlapäivä. Meitä työläisten ja kansalaisten puolustajia tarvitaan jälleen. Meitä tarvitaan paitsi tämän kurjan oikeistolaisen politiikan kritisoijiksi ja sen tekojen näyttäjiksi, myös tulevaisuuden suunnan näyttäjiksi. Millaista Suomea ja maailmaa sinä rakentaisit? Mikä sinulle, mikä meille olisi tärkeää? Tämän vuosisadan työväenliike tarvitsee uusia, rohkeita tavoitteita. Tarvitsemme konkreettisia esityksiä paremman elämän puolesta. Nykyinen silppuinen kansalaisia riepotteleva sosiaaliturva on syytä uudistaa ja taata jokaiselle kansalaiselle toimeentulon turvaava perustulo, joka korvaisi nykyisen systeemin. Perustulon ideana on tarjota taloudellinen perusturva kaikille täysi-ikäisille kansalaisille. Toinen tulevaisuutta rakentava toimi on työn jakaminen. Kilpailukykysopimuksen tuova työajan pidennys ei ole tulevaisuuden rakentamista, vaan menneisyyttä. Yli 100 vuotta sitten työväenliike vaati 8 tunnin työpäivää. Tänään pärjäisimme vähemmälläkin raatamisella. Työn jakaminen on oiva keino vähentää työttömyyttä. 6 tuntia työtä pitäisi riittää. 6 tunnin työpäivä on hyvä tavoite vauraassa ja hyvin tuottavassa maailmassa. 6 tunnin työpäivä on kokeiltukin. Toyotan autokorjaamassa Ruotsissa 6 tunnin työpäivää on tehty 15 vuotta ja järjestelmästä on jäänyt pysyvä. Kokemukset ovat osoittaneet, että työn tuottavuus on parantunut, eikä ole syytä palata 8 tunnin työaikaan. Myöskin kokeilu toisessa ruotsalaisessa työpaikassa Göteborgissa vanhainkodissa osoitti, että työajan lyhentäminen kannattaa. Ensinnäkään se ei ollut niin kallista kuin odotettiin, ja toisaalta työntekijöiden työhyvinvointi on parantui merkittävästi ja muun muassa sairauspoissaolot vähenivät. Toukokuun ensimmäisenä päivänä kesän kynnyksellä, vaikka vettä sataakin, on hyvä hetki miettiä hetken työntekijän oikeuksia. Lisääntyvä kevään valo muistuttaa meitä toivosta ja paremmasta huomisen mahdollisuudesta. Oikeastaan se on vain meistä itsestämme kiinni, kuinka hyvän maailman me teemme. Hyvää aatteellista vappua!